Tällä kertaa keskustellaan pakkoruotsista ja sen merkityksestä Suomessa. Itse olen sitä mieltä, että Ruotsi voisi olla pakollisena Itä-Suomessa, mutta ei Länsi-Suomessa, koska Länsi-Suomessa tarvii enemmän Venäjää, kun taas sitten just Itä-Suomessa on ruotsinkielisiä alueita enemmän, ja siellä sitä tarvitsisi varmasti enemmän. Ja sen takia mun mielestä olisi järkevää, että kunta saisi itse päättää, että onko heidän kouluissaan ruotsia pakollisena vai valinnaisena. Mielestäni pitäisi olla ruotsi kuitenkin valinnaisena, että niin kun sit Ruotsin, ne jotka haluaa opiskella ruotsia, niin ne myös saa opiskella ruotsia sitten. Ja näin. Et, ja itselläni oli sillain, että mä olisin halunnut opiskella ruotsia, mutta yläasteella meillä oli vaan 1 tunti ruotsia ja loput tunnit me katsottiin kummeleita tai näitä. Ja nekin katsottiin suomeksi, ettei ollut mitään ruotsin tekstejä tai muuta. Ja seuraavan kerran mulla oli vasta merkonomin tutkinnolla ruotsia. Ja siellä opiskeltiin kirjasta 1 vuoden. Ja sekin oli, kun oli se alkuperäinen ruotsinopettaja, niin sen kanssa. Mutta sitten kun se alkuperäinen ruotsinopettaja sairastui, niin sieltä sitten sen jälkeen tuli uusi sijainen tai niin kuin uusi opettaja. Ja sen kanssa me opiskeltiin koneella. Ja koneelta semmoisesta kuin Ask Me-ohjelmalla. Ja siellä oli vaan 1 sana, mikä piti kirjoittaa joko suomeksi tai ruotsiksi. Näin. Niin sillä tavalla mä en opiskellut kirjasta, tai sillä tavalla mä en oppinut sitä niin hyvin kuin taas kirjasta. Ja sen takia miksi mä haluaisin opiskella ruotsia, niin on koska on sukulaisia kuitenkin Ruotsissa niin olisi kiva puhua heidän kanssaan sitten tätä ruotsia, eli heidän omaa kieltään. Ja muutenkin mä oon aina tykännyt ruotsin kielestä. En tiedä miksi, mutta niin kun, se vaan on niin, että mä tykkään sitä ruotsin kielestä jostakin syystä. Ja näin. Että tällaista tällä kertaa. Laittakaa tosiaan tonne alas kommenttia, että mitä mieltä olette näistä ideoista ja omia mielipiteitänne ja kokemuksia. Mutta ei tällä kertaa muuta. Keskustellaan seuraavalla videolla. Se on moro.